Tervetuloa mukaan yhteiselle tekoälymatkalle, jonka aikana tulemme tutustumaan yritysmaailman innovatiivisiin tekoälyratkaisuihin sekä oppimaan tekoälyn hyödyntämisestä työelämässä. Tulemme keskustelemaan suomalaisen tekoälyosaamisen nykytilasta ja sen tulevaisuudesta. Minun nimeni on Anna Ruohonen ja tämä on Tekoäly töissä. Konseptointi ja testaus ovat keskeiset vaiheet tekoälyratkaisun ja sen käyttötapauksen kehittämisessä. Ne osoittavat idean toteuttamiskelpoiseksi ja arvoa tuottavaksi yrityksen liiketoiminnassa. Tässä Tekoälytöissä podcast-jaksossa käsittelemme sitä, miten yritys siirtyy teknologiaratkaisun kokeiluvaiheesta tuotantoon. Minä olen Anna Ruohonen ja mukanani keskustelemassa on suomalaisen Rolan yrityksen IT-johtaja Tuula Jylhä-Kangas. Rolan on yhteiskäyttöautoilun ja liikkumispalveluiden edelläkävijä Suomessa. Tuula, tervetuloa. Kiitoksia. Hauska olla täällä tänään kanssasi. Mahtavaa. Ja aloittaisin ihan sun omasta taustasta ja siitä, että olet tietysti koko urasi aikana tehnyt työtä IT:n ja teknologioiden parissa. Mistä ja miten alkoi sinun tutustuminen tekoälyyn? Mun tutustuminen tekoälyyn alkoi itse asiassa tuolla Nokia-aikana oikeastaan tarkemmin. Että se tutustuminen oli hyvin pintapuolista sieltä täältä lukien niin kuin aikaisemmin, mutta sitten kun ruvettiin miettimään Nokia-aikana, että miten voidaan tehdä asioita älykkäämmin, nopeammin ja sillä lailla, että ihmisen laskentanopeus ei riitä. Ja käsiteltiin isoja datamassoja ja miten niistä saadaan jotain järkevää. Toki Nokia-aikana meillä oli myöskin aikamoiset datamassat ja se eläminen sykkeessä oli melkoinen silloin meillä. Sieltä se niin kuin lähti. Tietystikin oma uteliaisuus tekniikan ja tekniikan hyödyntämiseen, niin kun se on lähtenyt sieltä 89 vuodesta lähtien ensinnä järjestelmäasiantuntijana ja multimedian kehittämisestä ja sitten siitä lähtenyt, miten ihmisiä johdetaan, liiketoimintaa johdetaan, miten ihmisiä kehitetään. Kaikki nämä uteliaisuus on ollut sellainen, mikä on johtanut mua eteenpäin ja tekoäly on tuonut siihen sitten sen oman mausteensa tänä päivänä. Ja nyt sitten Rolandilla ollut 2 vuotta. Ja kun siellä kehitetään Rolandin liiketoiminnalle, joka on palveluliiketoimintaa ja sellaista liiketoimintaa, missä me ollaan niin kuin hyvin johtavassa asemassa. Me ollaan kasvuyritys, mutta meidän yrityksen liiketoimintaa tukevaa tuotannonohjausjärjestelmää ei markkinoilta löydy. Sappi ei siihen sovellu. Me rakennetaan ihan uutta. Pitää lähteä myöskin miettimään täysin uudelta lähtökohdalta, miten sellainen tuotannonohjausjärjestelmä lähdetään tekemään. Niin pitää miettiä myöskin sitten ihan uudelta pohjalta, käytetäänkö softarobotiikkaa, käytetäänkö tekoälyä. Ja tämä ohjelma, missä nyt Anna, sinä ja sun muut kollegat, me ollaan päästy myöskin Rolandina niin kuin mukaan vielä miettimään tarkemmin, mitä tekoäly tuo meille. Ne on ollut aivan äärettömän hyvä mahdollisuus tämmöiselle kasvuyritykselle ja pk-yritykselle, mitä niin kuin Roland edustaa. Kun ei olla sellainen iso suuryritys, kun mä alussa tuossa mainitsin, niin kuin Nokia, jossa ne resurssit on aivan toisenlaiset. Niin onhan se mahtavaa, että tämmöisiä järjestetään. Kyllä, hyvä kuulla. Ja sä viittaat tietysti IT- ja tekoälykiihdyttämöön, jossa Roland on mukana. Ja hetken päästä keskustellaan vielä siitä varsinaisesta käyttötapauksesta, jota olette työstämässä osana sitä tekoälykiihdyttämöä. Mutta ennen sitä vielä, niin olet ollut niin pitkään näköalapaikalla liittyen IT-prosesseihin, uusiin teknologioihin, niin sinun näkemyksesi mukaan, mitä tekoäly tänä päivänä on ja mikä on sen merkitys liiketoiminnassa?
No, tekoäly on mahtava työkalu, mutta sitä pitää osata käyttää oikein. Pitää olla sillä lailla hyvin kriittinen, että mihin se soveltuu. Se ei ole uusi musta, niin kuin muotityökalu, että se soveltuu kaikille ja siihen pukeudutaan aina, vaan pitää miettiä, missä kohtaa se soveltuu. Ja se keskittyminen siihen tiedon mallintamiseen, sen tiedon saamiseen, niin siihen mä kyllä suosittelen käytettäväksi aika paljon aikaa. Kyllä. Se on se kriittinen menestymisen tekijä. Mutta sitten kun sen saa paikalle, mikään ei tee asioita niin nopeasti kuin se. Silloin saadaan sitä tiedolla johtamista oikeasti aikaa. Kyllä. No jos sun pitäisi jotenkin kiteyttää, että mitä on tämän päivän suomalainen tekoälyosaaminen, niin mitä se tänä päivänä on? Niin siis mun mielestä se suomalainen perusluonne jo, se analyyttinen ja malttaa analyyttisesti miettiä ja se insinöörimalli, mitä Suomesta löytyy paljon, kun asioita toteutetaan, niin se on meidän vahvuus, ehdottomasti. Mä oon nähnyt niin monessa softaprojektissa eri maailman puolilta sovelluskehittäjiä, niin siinä me suomalaiset kyllä lyödään ne laudalta. Kyllä. Ja Roland taas on parhaillaan matkalla kohti Digital Platformin lanseerausta. Minkälaisesta ratkaisusta on kyse? Tuossa jo mainitsin lyhyesti, eli meidän liiketoiminta, kun on hyvin uuden tyyppistä, kun puhutaan tämmöisestä älykkään liikkumisen ratkaisuista ja siihen palvelun tuottamisesta, niin sellaisia kun ei ole. Ja kun me ollaan vielä monitoimittajaympäristössä ja siihen tarvitaan ihan omanlaista ratkaisua, niin me tehdään meille ihan omaa, joka tuo meille sen vahvan kilpailuaseman myöskin sitten. Ja me nähdään, että se ei ole kilpailuasema pelkästään Suomessa, vaan kaiken kaikkiaan maailman markkinoille, mihin me ollaan niin kuin sitten meidän visioissa menossa. Siellä varsinkin tekoälyä, kun me ollaan nyt tässä kiihdyttämässäkin niin kuin, mietitty, niin se ennustettavuus ja miten me voidaan käyttää näitä tekoälyn algoritmeja ennustamisessa, niin se tuo sen vahvan palikan sinne. Me edelleen analysoidaan ja mietitään hyvin kriittisesti sitä, että se algoritmit ja mallinnukset tulisi sitten oikein, mutta siinä me nähdään, että se tuo sen, koska se tulee olemaan iso platformi kaiken kaikkiaan, se meidän palvelutuotannon ohjausjärjestelmä. Mutta se olisi se ehkä se kaikkein paras paikka tekoälylle. Robotiikka on toinen, mitä me käytetään paljon siellä platformin tekemisessä ja osoittautunut äärettömän ketteräksi tavaksi tehdä platformia. Ja onnistuneen konseptitodistuksen eli proof of conceptin ratkaisun siirtäminen tuotantoon ei ole itsestäänselvyys. Se on vaativa vaihe ja tämä on just se vaihe, mitä olette parhaillaan toteuttamassa. Kyllä. Niin minkälaista se on ollut Roland Digital Platformin osalta? No ensinnäkin tämmöistä järjestelmää, mitä me rakennetaan, niin tämä proof of concept tai POC-vaihe, niin se on ollut ehdottomasti aina oikea tapa mennä eteenpäin. Ja se iteratiivinen malli siitä, että tehdään, kokeillaan, parannetaan, tehdään, kokeillaan, parannetaan, jotta me varmistutaan tavallaan siitä, että mitä me halutaan, onko tämä oikea asia. Ja me voidaan taas vähän parantaa, kun se, että me rakentaisi sitä kun isoa kirkkoa ja sitten 2 vuoden päästä katsotaan, no ei tämä toimikaan meille. Meidän tapauksessa on myöskin huomattu sitten se, että tässä on tietysti ollut haasteita. Meillä ne haasteet on tyypillisiä IT-projektin haasteita. On mietitty
käyttöliittymää, haasteita. Meillä henkilöt, kun tuntee meidän liiketoiminnan, meillä kaikki ihmiset on 80% työntekijöistä on kentällä. Ne liikkuu mobiililaitteiden kanssa. Miten se järjestetään? Miten mobiililiittymän käyttöliittymä? Miten se, että kun se mobiililaite on tänään yksi ja huomenna toinen, miten se saadaan niin kuin toimimaan? Mitä on mobiililiittymän toiminnallisuudet? Mitä on, kun se data kasvaa? Puhutaan millisekunneista siitä datasta, että saadaan menee ja tieto pitää hakea ja sähköpotkulaudat on 10 minuuttia sitten ne oli tuossa pisteessä ja sitten ne on toisessa pisteessä. Miten tämä tieto hanskataan? Se nopeasti, se elätään siinä sykkeessä, miten se tieto skaalautuu. Kaikkea tällaista käydään läpi, mutta ne ihmiset pitää pysyä tässä mukana. Ja tyypillinen, mitä mäkin olen vuosien varrella nähnyt IT-projekteja, niin ne ihmiset unohdetaan. Keskitytään vaan siihen. Ja tuolla meilläkin niin ne ihmiset pitää ottaa mukaan. Ja tässä POC-vaiheessa on myöskin kokeiltu sitä, että miten nämä ihmiset ottaa mukaan. Ja on tullut paljon oppeja myöskin siitä, että kun mennään siihen tuotantoversioon, miten mun pitää meidän käyttöönottovaihetta muuttaa, että kun mä koulutan ja perehdytän ihmisiä toisella tavalla tuotantoversioon. Ja pienessä yrityksessä tietysti jokaisella ihmisellä on se oma roolinsa siinä kehittämistyössäkin. Kerro vähän lisää siitä. Minkälaista tämä on ollut sitten teillä? Se on hauskaa. Toiset ihmiset on ollut innolla mukana kertomassa siitä, että mitä ne haluaa, mikä ei toimi, miksi tämä on näin. On käyty läpi ja tilattu paljon pizzaa ja käyty asioita läpi. Toiset on ollut sillä, en mä näistä mitään tiedä, pitääkö mun näitä. Ja miten motivoida heidät siihen mukaan. Miten? Tuula, kerro. Se on se pizza. Mutta heillekin aika pitkälti se lähtee siitä, kun lähtee perustelemaan sitä, että tämä on työkalu, mikä me tehdään meille kaikille. Sä oot mukana tekemässä sitä työkalua sulle itsellesi. Et kun muistaa kertoa sen, että tämä on se, mikä tulee sulle. Ai jaa, mun pitää käyttää tätä. Mutta jos mä sanon, että tähän pitää tulla tämmöinen painike, no kerro, että siihen pitää tulla semmoinen painike. Pistetään se tonne kehittäjän pöydälle, että Antti haluaa tällaisen painikkeen. Ai jaa, silloin se tulee konkreettisemmaksi tälle tekijällekin. Paljon jouduttu myöskin tekemään softakehittäjien kanssa sitä, että mitä kieltä käytetään. Pitää yksinkertaistaa sitä IT-jargonia sinne. Eli aika paljon joutunut tekemään tulkintyötä siitä. Ei voi sanoa näin, kun sitä ei ymmärretä siellä kentällä. Ja taas toisinpäin. Eli sitten tulkintyötä joutuu tekemään paljon. Kyllä. Ja sitten tietysti kun teillä on ollut myös ulkopuolisia kehittäjiä mukana tässä prosessissa, niin millä tavalla sitten saa heidänkin sitoutettua siihen yhteiseen visioon ja siihen yhteiseen tekemiseen ja just niihin tuloksiin, mitä teidän pitäisi saada aikaan? Minkälaista se on ollut? Joo, softa-kehittäjät ja niin sanotusti IT-osaajat meillä, niin ne on kaikki ulkopuolisista firmoista. Ja meillä IT-henkilöitä koko yrityksessä on ainoastaan minä. Siinä mielessä se yhteistyö heidän kanssaan on ollut kanssa sitä, että me ollaan niin kuin yhtä tiimiä, vaikka siellä palkkalapussa lukee joku toinen firma. Ja se säännöllinen yhteydenpito, kokoustenpito. Nyt korona-aikana me ollaan tosiaan kaikki kokoukset Teams-kokouksia. Eli siihen pitää kiinnittää paljon huomioon siihen säännölliseen niin kuin, yhteydenpitämiseen heidän kanssa. Missä mennään, miten etenee, mitä kuuluu. Tämä tämmöinen normaali dialogi heidän kanssa, niin he kokevat olevansa sitä samaa tiimiä. Sama tiimi ja vahvasti osa sitä kehittämisprosessia varmaankin. Kyllä. No,
Sitten jos me tarkastellaan tätä ratkaisua, jota olette parhaillaan siirtämässä kokeiluvaiheesta tuotantoon, niin sinulla on ollut hyvin keskeinen rooli siinä, että asiat niin kuin menevät sen osalta eteenpäin. Eli sulla on ollut hyvin pitkälti tuoteomistajan rooli tässä tilanteessa. Miltä se rooli on tuntunut? Eipä se ole pohtunut, kun on ollut niin monen eri tuotteen omistajan vuosien varrella, niin se on se. Mutta ehkä kaikkein mukavinta, mistä mä oon aina tuottomistajan roolissa pitänyt, on se, että siinä pääsee niin kun tekemään sitä ratkaisua, jossa se näkee sen liiketoimintakytköksen ja sen prosessien kehittämisen. Se on se, mikä mulle tuo siinä sen oman niin kun, mielenkiinnon siihen. Että se ei ole pelkkä IT-ratkaisu, että nyt tehdään vain pittäjää ja tehdään joku sovellus, vaan se, että miten se vie sitä liiketoimintaa eteenpäin, miten kehitetään prosesseja, miten ne ihmiset kytkeytyy siihen. Se on se mun niin kuin, intohimo siinä. Kyllä. Minkälaisia ominaisuuksia sun kokemuksen mukaan vaaditaan tuoteomistajalta? Sinnikkyyttä. Tuoteomistajan pitää aina löytää siitä, minkä tuotteen arvoissa hän toimii, se oma motivaationsa, miksi minä teen. Mikä on se minun intohimoni tässä, niin kuin mä kuvasin tässä, että mikä on mun intohimoni tämän tuotteen osalta. Mulla on se liiketoiminnan kehittäminen, ne prosessien kehittäminen. Mä näen siinä, että miten Rolani tulee kasvamaan ja kehittymään. Jos tuoteomistaja ei löydä sitä intohimoa siihen, niin se on kuin vain yksi projekti muiden joukossa. Aina pitää löytyä se intohimo siihen. Suosittelen sitä aina, kun lähtee hankkeeseen mukaan. Kyllä. Ja yhteenvetona meidän keskustelulle, mitkä on ne päällimmäiset asiat, joita yrityksen täytyy huomioida, kun kokeilun jälkeen siirrytään tuotantoon? Ja minkälaisia neuvoja voisit siihen antaa? No, tuoteomistajalle ensinnä, että on yrityksen johdon tuki. Sieltä lähtee kaikki. Johdon tuki on mukana. Ne on niin kuin siinä muutoshankkeessa täysillä mukana. Sitä tuoteomistaja tarvitsee, kun sitä lähtee sitä hankkeen omistajana niin kuin viemään sitten eteenpäin. He on niin kuin mukana niissä lanseeraus ensimmäisissä tilaisuuksissa niin kertomassa työntekijöille, miksi yrityksen kannalta tämä kannattaa tehdä. Sitten jalkautuu niihin koulutustilaisuuksiin sinne työntekijöiden joukkoon. Mä olen nyt POKki-koulutustilaisuuksiin. Mä olen mennyt illalla kello 22 kouluttamaan niitä, kun meille tulee yövuoroon ihmiset. En mä kutsu heitä, että tulkaa päivällä koulutukseen, kun mä tiedän, että se on sitten yövuoro. Mä menen heidän työ, eikä odota, että tulee mun työ. Koska silloin hekin myöskin sitoutuu aivan toisella lailla, kun toi ihminen tulee heidän työ. Sitten on niitä, että haasteita tulee, kertoa ja kommunikoida niistä ja sitten korjataan. Sitä iteratiivista kierrosta pitää niin kuin hyväksyä. Suosittelen sprinttejä lähestymistä tai on se sitten mikä terminologia, mitä sitten kussakin projektimallissa käytetään. Mutta on aina niin kuin valmis siihen, että nyt pitää korjata ja sitten taas mennä eteenpäin ja käydä läpi, että mikä on niin kuin mahdollinen virhe ja sitten korjata. Kyllä, eli iteratiivisen prosessin kautta, jota ollaan niin aktiivisesti viemässä eteenpäin, niin kohti sitä hyvää lopputulosta. Ja. Kyllä. Ja tekoälypuolella kerätkää dataa, käyttäkää sitä dataa mahdollisimman paljon. Kyllä. Vähällä virheellisellä datalla, niin se menee metsään. Juuri näin. Tuleeko sulle mieleen jotain hyviä vinkkejä siihen liittyen? Miten datasta saa
laadukkaan ja miten sitä saa kerättyä tehokkaasti ja jotain ajatuksia siitä? Me ollaan paljon pohdittu sitä laadukasta dataa ja loppujen lopuksi mä olen alkanut puhua, että dataan pitää suhtautua kuin kontrolleri euroihin. Eli kontrollerillehän pitää eurot olla sentilleen kohdallaan. Eli niissä ei saa olla heittoa. Pitää saada se kirjanpitonsa täsmäytetty aina. Niin siinä pitää olla se, että se pitää olla aina niin kuin pilkulleen paikalla se data. Niin silloin me voidaan aina täysin. Ja kun me ollaan, varsinkin kun meillä tietenkin on paljon käyty myöskin niin kuin sitä tehtävien hallinnan puolta nyt tässä POKissa ja me ollaan käyty paljon myöskin tiedolla johtamisen puolta. Niin tiedolla johtamisessa se pitää olla se, että sä luotat siihen dataan, että sä voit sitten johtaa toimintaa eteenpäin. Ja meillä siellä myöskin on tietysti taloushallinnon dataa mukana, niin että se voi luottaa siihen dataan, jos ei se ole sitten pilkulleen paikalla. Kyllä. No, mä haluaisin lopettaa meidän keskustelun semmoisen isompaan kysymykseen, että mikä on sinun näkemyksesi mukaan tekoälyn tulevaisuus? Siis siitähän tulee, mun näkemyksen mukaan, siis siitähän tulee osa softa-ratkaisujen ja yleensäkin tämmöisten voisiko sanoa yritysten erilaisten sovellusratkaisujen niin kuin osaelementti. Ja siitä tulee arkipäivää. Ei sitä pidetä sitten enää niin kuin mitään erikoisena elementtinä. Joissakin yrityksissä varmaan aletaan niin kuin niitä tekoälyalgoritmeja varjolemaan kuin osaa jonkinnäköistä omaisuutta. Et kun nämä algoritmit ja nämä datat on tästä niin kuin tehty ja rakennettu ja ne tulokset sieltä tulee, niin ne alkaa olla yrityksen omaisuutta. Arvostettua omaisuutta siis, niin kuin, millä on arvoa. Kyllä, kyllä. Tuula, suuri kiitos sulle ja tietysti paljon menestystä Roland Digital-platformille ja paljon onnea ja menestystä myös siihen, että tekoälystä tulee yhä enemmän osa sitä teidän liiketoimintaa ja myös lähdette kehittämään niitä arvokkaita algoritmeja, joista tulee sitä kullanarvoista omaisuutta teidänkin yritykselle. Ja kiitos mielenkiintoisesta keskustelusta. Kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon. Tämä on Tekoälytöissä podcast, joka on toteutettu tekoälyinnovaatioekosysteemillä kilpailukykyä PK-yrityksille eli AIT-hankkeessa. Euroopan aluekehitysrahaston ja Uudenmaan liiton tuella edistämme PK-yritysten liiketoiminnan kehittämistä ja kasvua tekoälyratkaisuja hyödyntäen. Hankkeen toteuttavat Haaga-Helia ja Laurea ammattikorkeakoulut yhdessä tiivin partneriverkoston kanssa. Lisätietoja AIT:stä saat Haaga-Helian verkkosivuilta osoitteesta haaga-helia.fi.